tämän vuosituhannen suurinta rock'n'roll-spektaakkelia. Kunnossa.
Mitäs teidän kaikkien iltaan kuuluu? Tää seuraava biisi, tää kertoo siitä, kun sä heräät aamulla ja sun bokserit on märjät. Ja sulla on paha mieli. Ja sit meidän kitaristin tarvitsis mielistää sitä kitaran tuon hommanitoni. Thank you.
kaverista, joka äiti opetti sen käyttää kovin huumausaineen sillä pienenä. Se on toi Lamajalasta laulaja kitaristi ja toi nyt se on vankilas. Ja kaikki ei oo mennyt kauhean hyvin. Tää biisi kertoo siitä, tää biisi nimi on Äiti opeta mut narkkaan. Anna mennä. Yeah.
Tämä biisi nimi on Äiti.